Ja sit kato, kun niin toi vähän ollut pakkasta, että se on vähän kohmeesti. Niin joo. Sit se ehkä vähän aika paikallaan. Se olisikin hyvä, joo. Voinko mä auttaa jotenkin näitä kerää? No, voi niitä varmaan, jos se on joku kassi niin kävyillä ja kivillä, niin niitä voisi tietty alkaa kerää. Okei, johonkin kassi. Oliko siellä joku? No tohon, tähän siniseen, Voi kävyt laittaa. noi, siis männyn kautta kävy. Tiedätkö mitkä on lehtikuusen tuolla? No kuusen on nää pitkät. Joo, tai siis kun tossa on vähän noita erikoisempia. Nää. Joo, Niin ja nää on tommoset, lehtikuusen. mut nää on näitä tavallisia. Niin, Nää voi sinne, laittaa juu. tänne. Mä otan vielä tästä hetki. Ota joo, ja kyllä mäkin otan varmaan muutamasta ja näitä mitä Juu. ei enää niin korjata. Eikö näistä tulee aika avaruudellisia tämmösiä, kun eristää noita alueen? Joo, mä oon huomannut. Siis kun tossa on tommonen periaatteessa planeettakin voisi olla paikalla, tuolla virtaisi niinku jos sais jonkun. Joo. Kun mulla on se no pitäis just olla tämmösiä matalia alustoja, Niin, se saisi olla vielä isompi. Sama syvyinen, mutta niin laakempi. Tää on paperin kokoinen mielellään semmonen allas. Niin ja lasinen, niin